Yleensä julkisella taiteella tarkoitetaan kaikille avoimessa kaupunkitilassa olevaa taidetta. On erillisiä teoksia, jotka voi asentaa aika lailla valmiiseen paikkaan. Ja on rakennuksiin integroitua taidetta, joka on erottamaton osa sitä rakennusprosessia, esimerkiksi materiaali- ja valaistussuunnittelua. Yhä enemmän tehdään myös väliaikaista taidetta, jonka on tarkoitus kestää vain muutamia viikkoja tai korkeintaan vuosia. Yhteistä julkisen taiteen erilaisille muodoille on, että se on voimakkaasti paikkasidonnaista. Julkinen taide nähdään kaupunkiympäristöä ja sitä kautta ihmisten elämänlaatua ja hyvinvointia parantavana asiana. Julkinen taide voi vahvistaa paikallisidentiteettiä ja lisätä paikan viihtyisyyttä ja vetovoimaa. Oikeastaan julkisen taiteen ominaispiirre on, että se tulee ihmisten luo ihan siihen arkiympäristöön ja sitä kautta se on aika helposti lähestyttävä ja saavutettava taidemuoto. Osallistaminen kaupunkisuunnittelussa tarkoittaa yksinkertaisuudessaan sitä, että kysytään erilaisilta käyttäjäryhmiltä, että mitä he haluaisivat sinne alueelle ja minkälaisia toimintoja siellä pitäisi olla. Näitä erilaisia käyttäjäryhmiä on esimerkiksi alueen asukkaat, yritykset ja muut toimijat siellä alueella, myöskin aluetta vapaa-aikatoimintoihin käyttävät henkilöt ja sitten mahdollisesti jopa ulkopaikkakuntalaiset. Osallisuusmetodeja on useita erilaisia ja tunnetuimmat niistä on erilaiset työpajat ja kyselyt. Ja nykypäivänä ollaan myös menty aika paljon tuonne verkkoon semmoisilla erilaisilla yhteiskehittämismahdollisuuksilla. Paikkasidonnainen taide kohdentuu monesti johonkin tiettyyn tilaan tai paikkaan ja usein sitten halutaan myös selvittää sitten, että minkälaisia merkityksiä asukkailla on tähän tiettyyn samaiseen tilaan. Tällöin puhutaan usein tällaisesta historiallisen kontekstin selvittämisestä ja myöskin sitten näiden merkitysten selvittämisestä. Osallistavat metodit on hyvä keino niin kuin tämmöisen asian selvittämiseen. Hyvä esimerkki on tästä viime vuoden puolelta. Meillä oli tämmöinen taiteilija Vesa-Pekka Rannikko, joka teki konseptisuunnittelun sitten tällaiseen uuteen tulevaan Björkeheimin siltaan. Ja hän järjesti sitten kyselyn asukkaille ja sieltä sitten tuli merkityksiä siitä, että mitä asukkaat kokevat tämän alueen ja näissä tulevissa taideteoksissa sitten näkyy tämä merkityksellisyys. Me kaupungin puolesta sitten järjestetään tällaisia erilaisia työpajoja ja kyselyitä ja nämä tiedot löytyy meidän verkkosivulta ja kaupungin somesta. Käykää osallistumassa, sillä teidän mielipiteillä on merkitystä.